Henkisten harjoitusten tiede. Johdanto. Esitykseni perustuu pitkälti biologi Rupert Sheldraken kirjaan Science and Spiritual Practices, tiede ja henkiset harjoitukset. Sheldrake on itsenäinen ja rohkea ajattelija ja etsijä, joka on väitellyt tohtoreksi maineikkaassa Cambridgein yliopistossa. Hän on julkaissut tutkimuksia kasvifysiologiasta ja parapsykologiasta ja kehittänyt morfisen kentän idean. Tästä myöhemmin artikkelissa lisää. Sheldrake oli nuorena ateisti, koska hänen mielestään se tuntui silloin kuuluvan osaksi tieteellistä maailmankatsomusta. Opiskellessaan biologiaan huomasi, että opiskelutapa itse asiassa etäännytti häntä kasveista ja eläimistä, koska tutkittavat organismit piti ensin tappaa. Goethen holistinen metodi kuitenkin näytti, että on toisenlainenkin tapa tutkia luontoa. Myöhemmin Sheldrake tutustui mietiskelyyn ja eri uskontojen henkisyyteen. Hän on nykyisin avarakatseinen kristitty. Otsikko Henkisten harjoitusten tiede voi kuulostaa kummalliselta. Mitä tekemistä tieteellä voisi olla henkisten harjoitusten kanssa? Itse asiassa paljonkin, jos henkiset harjoitukset ymmärretään laajassa mielessä. Tieteen keinoin on mahdollista tutkia hyvinvointia ja sen edistämistä, vaikka varsinaista henkistä kasvua ei ilmeisesti voidakaan tieteellisesti tutkia. Tarkastelen tässä esityksessäni erilaisia henkisiä harjoituksia ja millaista tieteellistä näyttöä niiden vaikutuksista on olemassa. Täydennän tieteellistä tarkastelua ruusuristilaisen teosofian antamilla näkökulmilla. Mietiskely ja tietoisuuden luonne. Mietiskely on tuhansia vuosia vanha henkinen harjoitus ja sitä on harjoitettu eri uskontojen piirissä. Erityisen suuri merkitys meditaatiolla on hindulaisessa ja buddhalaisessa perinteessä, mutta sitä on harjoitettu myös kristillisissä traditioissa. Teosofinen liike teki mietiskelyä omalta osaltaan tunnetuksi länsimailla 1800-luvun lopulta alkaen. Monet intialaiset opettajat ja gurut ovat matkustaneet länsimaihin opettamaan mietiskelyä, esimerkiksi Paramahansa Yogananda, buddhalaisesta traditiosta mainittakoon D.T. Suzuki, ja Chit Nat Han. Hän suosittelee myötätunnon mietiskelyä, mettaa. Nykyisin mietiskely ei useinkaan liity mihinkään uskonnolliseen traditioon. Mindfulness on eräs hyvin suosittu sekulaarimietiskelyn muoto. Mietiskelyssä usein istutaan ja pidetään silmät kiinni. Näin voi tapahtua myös rukoillessa. Rukoilussa on mukana jokin tarkoitus. Mieli on suunnattu ulospäin toisiin ihmisiin, Jumalaan tai jonkin asian pyytämiseen Jumalalta. Sheldraken tulkinnassa mietiskelyssä on kysymys siitä, että mieleen nouseviin ajatuksiin ei takerruta, vaan niiden annetaan mennä menojaan. Mietiskelyssä mieli on suunnattu sisäänpäin ja rukouksessa ulospäin. Sheldrake itse harjoittaa kumpaakin ja vertaa mietiskelyä sisäänhengitykseen ja rukoilua uloshengitykseen. Monissa meditaatiotekniikoissa käytetään mantraa tai kohdistetaan huomio hengityksen seuraamiseen. Nämä pitävät mielen keskittyneenä, kun ajatuksia ja tunteita ilmaantuu tietoisuuteen. Tämä voi länsimaisesta ihmisestä tuntua ajanhukalta. Älä nyt istu siinä, vaan tee jotakin. Mietiskelyssä ohje on päinvastainen. Mietiskelyn harjoittaminen lisää itsetuntemusta ja tietoisuutta mielen toiminnasta. Mieli tuottaa ajatuksia ja kehotuntemuksia, joita mietiskelijä opettelee jättämään huomiotta. Mietiskely on tällöin henkistä harjoitusta, jossa mietiskelijä pyrkii elämään tässä hetkessä sen sijaan, että ajattelisi koko ajan jotakin mennyttä tai suunnittelisi tulevaisuutta. Mietiskelyn harjoittaminen voi johtaa poikkeuksellisiin tietoisuuden tiloihin. Eri traditiot ovat antaneet näille tietoisuuden tiloille erilaisia nimityksiä, muun muassa buddha-tietoisuus, muodoton tyhjyys, kosminen tietoisuus, jumaltietoisuus ja kristustietoisuus. On syytä huomauttaa, että poikkeuksellisten tilojen saavuttaminen ei ole minkään uskonnon yksin oikeus. Niitä tapahtuu myös uskonnottomille ihmisille ja myös sellaisille, jotka eivät harjoita mietiskelyä. William Jamesin 1902 julkaisema teos Uskonnollinen kokemus on edelleen tämän alan klassikkoteos. Mietiskelin tieteellinen tutkimus alkoi verrattaa myöhään. Herbert Bensonin ryhmä teki Harvardin yliopistossa pioneerityötä 1970-luvulla. Heidän tutkimuksensa keskittyy rentoutumisvasteeseen, joka liittyy stressinhallintaan ja sympaattisen hermoston toimintaan.
Akuutissa stressitilanteessa vereen erittyy adrenaliinia, joka nostaa sykettä ja verenpainetta ja vähentää ääreisverenkiertoa. Stressireaktio kasvattaa kortisolipitoisuutta, joka puolestaan heikentää kehon immunologista järjestelmää. Kun akuutin stressin aiheuttaja poistuu, keho palautuu normaaliin tilaan. Kroonisessa stressissä palautumista ei kuitenkaan tapahdu, mikä voi johtaa muun muassa jatkuvaan ahdistuneisuuteen. Mietiskelyn terveysvaikutuksista on julkaistu tuhansia tutkimuksia. Mietiskelyn on raportoitu muun muassa vähentävän ahdistusta, allergisia ihoreaktioita, sydänvaivoja, astmaa, verenpainetta, kipua, unettomuutta ja jopa keskivaikeaa masennusta. Monet näistä vaivoista liittyvät stressiin. Toisaalta mietiskelystä on raportoitu myös haittavaikutuksia. Psykiatristen potilaiden ongelmat voivat pahentua. Terveille ihmisille mietiskelystä ei nykyisen tieteellisen tiedon mukaan ole vaaraa. Mietiskelyllä on aivotasolla mitattavia vaikutuksia. Aivojen aktiviteetti muuttuu mietiskelyn myötä ja kokeneiden mietiskelijöiden aivoaallot poikkeavat selvästi aloittelijoista. Säännöllinen mietiskely vaikuttaa myös aivojen rakenteisiin. Erään tutkimuksen mukaan mietiskely lisää harmaan aineen määrää aivokuoren aistimiseen liittyvällä alueella ja työmuistiin liittyvässä etulohkossa. Aivomuutoksia on todettu tapahtuvan nopeasti, jopa 8 viikossa. Aivot ovat kuin lihakset, joita voi harjoittelulla vahvistaa. Suotuisten vaikutusten aikaansaamisessa säännöllisyys on ratkaisevan tärkeää, kuten missä tahansa harjoittelussa. Ruusuristiläinen teosofia tuo mietiskelyyn oman henkisen näkökulmansa. Pekka Ervast 1875-1934 esitti vuorisaarnaan perustuvan rukousmietiskelyn teoksessaan Jeesuksen salakoulu. Kyseessä on eettinen itsekasvatustie, jossa päivittäin mietiskellään vuorisaarnan elämän ihanteita, mielentyyneyttä, ajatusten puhtautta, totuudellisuutta, pahan vastustamattomuutta ja rakkautta. Ja pyritään toteuttamaan niitä arkielämässä. Tämä rukousmietiskely muuttaa ihmisen elämän ja sillä on merkittäviä seurauksia tässä elämässä, kuolemanjälkeisessä elämässä ja myös tulevissa inkarnaatioissa. Itsekasvatustyö ei ole helppoa, minkä jokainen, joka on vähänkään sitä yrittänyt, tietää omasta kokemuksestaan. Tämän lisäksi Ervastin esittämällä rukousmietiskelyn syvemmällä asteella on myös erityisen vaativa puoli ainakin persoonallisuuden kannalta. Ihminen vetoaa korkeampaan minäänsä ja pyytää, että hän saisi nopeammin suorittaa vanhan karmansa. Tämä mahdollistaa sen, että ihminen voi nopeammin päästä oman henkensä yhteyteen taivasten valtakunnan jäseneksi, mutta se merkitsee samalla lisääntyviä vastoinkäymisiä ja kärsimystä. Ervast varoittaakin, että tämä sopii vain ihmiselle, joka osaa sanoa, tapahtukoon sinun tahtosi. Ruusuristiläisestä näkökulmasta mietiskelyn harjoittamisessa piilee myös toisenlainen vaara. Ihminen voi oppia keskittämään ajatuksiaan ja tahtoaan niin, että hänen itsekyytensä vain vahvistuu. Tällainen ihminen voi olla entistä vaarallisempi lähimmäisilleen. Voi käydä myös niin, että mietiskely ilman eettistä perustaa ja itsekasvatuspyrkimystä kehittää psyykkisiä kykyjä, joita ihminen ei osaa hallita. Kiitollisuuden harjoittaminen. Arkielämässä monet asiat perustuvat vaihtokauppaan. Tuotteita ja palveluja saadaan rahaa vastaan, jolloin helposti käy niin, että otamme asiat meille kuuluvina ilman kiitollisuuden tunteita. Tämä korostuu, jos emme ole lainkaan ihmisen kanssa tekemisissä, esim. Verkkokaupassa tai automaattikassalla. Jokaisen elämä on kuitenkin voimakkaasti sidoksissa muiden ihmisten, luonnon, maapallon ja koko maailmankaikkeuden elämään, vaikka emme sitä aina havaitse. Jos lakkaamme ottamasta asiat itsestäänselvyytenä, opimme näkemään paljon asioita, joista voimme olla kiitollisia. Selrake huomauttaa, että kiitollisuuden kokemus liittyy maailman katsomukseemme. Jos näemme luonnon ja elämän vain materialistisen maailmankuvan näkökulmasta, kiitollisuudessa ei ole mitään mieltä. Uskonnollisen tai henkisen maailmankuvan näkökulmasta asia on toisenlainen. Elämä ja maailma ovat korkeamman todellisuuden ilmausta, josta voimme olla kiitollisia. Kiitollisuuden vaikutuksia on tutkittu tieteellisesti noin vuodesta 2000 alkaen. Tätä varten on kehitetty kyselylomakkeita, joilla voidaan luotettavasti arvioida ihmisten kokemaa kiitollisuutta tai sen puutetta. Tutkimus toisensa jälkeen on osoittanut, että kiitolliset ihmiset ovat onnellisempia, heillä on vähemmän masennusta, he ovat tyytyväisempiä elämäänsä
ja he kokevat elämänsä merkityksellisemmäksi kuin ihmiset, jotka eivät osaa olla kiitollisia. Tämä on tietysti vasta korrelaatioyhteys. Voisihan olla niin, että onnellisuus ja tyytyväisyys synnyttävät kiitollisen mielen. Tätäkin kysymystä on voitu tutkia tieteellisesti satunnaistettujen verkkiryhmien avulla. Ihmiset, jotka 10 viikon aikana merkitsivät muistiin menneen viikon tapahtumia, joista olivat kiitollisia, kokivat koejakson jälkeen elämänsä myönteisempänä ja tulevaisuutensa parempana kuin ihmiset, jotka kirjoittivat menneen viikon ikävistä kokemuksista. Näiden vertailuryhmänä oli kolmas ryhmä, jonka jäsenet kirjoittivat itselleen merkityksellisistä tapahtumista ilman erityistä ohjeistusta. On syytä huomauttaa, että yleensä yhteen tutkimukseen ei kannata kovin paljon luottaa. Tarvitaan tutkimuksen riippumaton toistaminen mielellään useampaan kertaan. Kiitollisuustutkimuksen tulokset ovat olleet toistettavissa erilaisissa koeasetelmissa. Kyseessä näyttää olevan todellinen efekti. Kiitollisuuden harjoittaminen yhdistää meidät toisiin ihmisiin, luontoon ja syvähenkiseen todellisuuteen, jota uskonnolliset ihmiset kutsuvat Jumalaksi. Kiittämättömyys erottaa meidät niistä. Selrake suosittelee kiitollisuuden ottamista jokapäiväiseksi harjoitukseksi, esimerkiksi ennen nukkumaan menoa. Silloin voi ajatella päivän tapahtumia ja kohtaamisia, joista voi olla kiitollinen. Kiitollisuuden aiheet voi kirjoittaa myös muistiin. Kiitollisuuden voi ulottaa koskemaan koko olemassaoloa ja suurta elämää kohtaan. Ihmisen yhteys luontoon. Ihmisen luontoyhteys on intuitiivisesti hyvin tärkeä. Sen merkityksestä on myös tieteellistä näyttöä. Luonnossa oleilu parantaa ihmisen mielenterveyttä. Japanissa on käytössä metsäkylpy, Shinrin joku, jolla on rauhoittavia fysiologisia ja psykologisia vaikutuksia. Veren kortisolipitoisuus laskee ja immuunijärjestelmän puolustuskyky paranee. Jo yksittäisellä luonnossa kävelyllä on todettu myönteisiä vaikutuksia, jotka tulevat esille hyvän olon tuntemuksina ja näkyvät jopa aivokuvissa. Tämä ei tule yllätyksenä suomalaisille, joilla useimmilla edelleen on yhteys metsään ja luontoon. Tosin yhteys luontoon alkaa olla uhattuna myös Suomessa, varsinkin lapsille ja nuorilla, joiden maailma on yhä enemmän digitaalinen. Selrake huomauttaa, että keinotekoinen maailma ja sosiaalinen media muodostavat hallitsemattoman kokeen ihmiskunnan tulevaisuudelle. Lapsena koettuja luontoelämyksiä on tutkittu Oxfordin yliopistossa. Tässä erään kyselyyn vastanneen kokemus. Minulla näytti lapsena olevan suorempi yhteys kukkiin, puihin ja eläimiin. Muistan edelleen tilanteita, joissa koin ylitsevuotavaa iloa nähdessäni iiriksen lehtien avautuvan tai kerätessäni 1000 kauneja kasteen peittämättä nurmikolta ennen aamiaista. Vaikutti siltä, että kukaan minun välilläni ei ollut mitään estettä ja se oli kuvaamattoman ilon lähde. Muutamat vastanneet puhuivat elämän ajattoman ykseyden kokemisesta ja syvästä, ylitsevuotavasta kiitollisuuden tunteesta. Myös nuorille tehdyt kyselyt antoivat samansuuntaisia tuloksia. Ihmisen maailmankatsomus vaikuttaa siihen, kuinka hän ymmärtää luonnon ja suhteensa siihen. Materialistinen maailmankuva näkee luonnon koneen kaltaisena, kun taas Selraken kannattava panenteistinen katsomus näkee luonnon Jumalassa ja Jumalan luonnossa. Käsittääkseni ruusuristillinen ajattelu on panenteististä. Jumalallinen tajunta on läsnä luonnossa, mutta erityisesti se pyrkii esiintymään ihmisessä. Professori Eino Kruun kuvasi tätä esiintymispyrkimistä kauniilla tavalla. Ruusuristiläisen elämän ymmärryksen mukaan immanenttinen, sisästäpäin vaikuttava jumaluus toimi dynaamisena voimana, joka on realisoitumassa kaikissa yksilöissä. Kirjailija, parantaja ja selvänäkijä Tapio Kaitaharju toi esille arvokkaan näkökulman luontoon ja ihmisen suhteeseen siihen. Puilla ja kasveilla on oma tajunnallinen puolensa. Tämän lisäksi näkyvän luonnon verhon takana on hänen mukaansa luonnonhenkien rikas maailma, joka on kohtalon yhteydessä ihmiskunnan kanssa. Sen tiedostaminen lisää kunnioitusta myös sellaisia eläviä olentoja kohtaan, joita emme yleensä pysty havaitsemaan. Nämä samat asiat myös teosofia voi vahvistaa. Selrake esittää seuraavan harjoituksen, joka syventää luontosuhdettamme. Etsi jokin paikka luonnossa, jossa voit istua aivan hiljaa kenenkään häiritsemättä. Käy tuossa paikassa säännöllisesti ja opettele tuntemaan, miltä paikka näyttää eri aikaan päivästä, erilaisissa säässä ja eri vuoden aikoina. Huomaa, millaisia kasveja paikassa kasvaa ja mitä eläinkunnan jäseniä paikalla elää.
Kuuntele tuulta ja linnun laulua. Opettele tuntemaan linnut niiden äänien perusteella. Jos paikalla on puu, voit esittää sille kysymyksiä. Selräke toteaa, että vastaus voi tulla tunteena tai muuna kokemuksena. Rituaalien merkitys. Kaikilla ihmisyhteisöillä on ollut ja on edelleen omat rituaalinsa. Rituaali voi olla uskonnollinen tai maallinen. Suomalaisessa joulunvietossa näyttää olevan piirteitä kummastakin. Rituaali edustaa sukupolvet ylittävää jatkuvuutta, yhteisöllistä muistia. Eräs rituaalin muoto, initiaatio eli vihkimys, kuvaa siirtymistä uuteen vaiheeseen. Siirtymiseen liittyvä rituaali, eli siirtymäriitti, voi liittyä esimerkiksi tutkinnon valmistumiseen tai johonkin uskonnolliseen tai henkiseen yhteiseen liittymiseen. Antropologinen tutkimus on osoittanut, että siirtymäriittiin liittyy kolme vaihetta. Ensimmäisessä vaiheessa alkuperäinen tila poistetaan, pyrkijä erotetaan entisestä tilastaan. Tällöin hän joutuu siirtymätilaan, joka edustaa toista vaihetta. Siirtymätila voi olla vaarallinen joko symbolisesti tai reaalisesti, kuten joidenkin kulttuurin aikuistumisriiteistä käy ilmi. Pyrkijä joutuu siirtymätilassa läpäisemään vaarallisia koetuksia. Kolmannessa vaiheessa pyrkijä saavuttaa vihkimyksen, minkä jälkeen hänet hyväksytään uuden yhteisön jäseneksi. Rituaalit laajasti ymmärrettynä ovat välttämätön osa elämäämme. Voimme vaikuttaa, mihin rituaaleihin haluamme osallistua, ja erityisesti siihen, millä mielellä osallistumme niihin. Rituaali voi olla tylsä tapa ja velvollisuus, tai se voi olla kohottava, inspiroiva ja henkisesti herättävä. Miksi rituaalit voivat olla niin vaikuttavia? Selräke selittää rituaalien voiman morfisen kentän teoriallaan. Morfinen kenttä vahvistuu toistuvasta toiminnasta. Kyseessä on siten eräänlainen luonnonmuisti. Teosofiassa puhutaan akashasta. Selräken mukaan tämä näkyy myös luonnontieteissä. Ehkä on niin, että luonnonlait eivät ole ikuisia, vaan tottumuksia, jotka ovat vahvistuneet vuosimiljardien aikana. Ajatus on mielenkiintoinen, vaikka tiedeyhteisö ei ole sille ymmärrettävistä syistä lämmennyt. Teosofisesta näkökulmasta se kuitenkin selittäisi hyvin rituaalien välittämän yhteisöllisen muistin. Rituaalinen toista synnyttää näkymättömälle tasolle energioita, jotka vahvistavat rituaalin osallistujia. Tämän voi aistia, kun vierailee temppelissä tai pyhässä paikassa, jossa on harjoitettu rituaalista toimintaa ja rukousmietiskelyä. Usein uskonnollisiin ja henkisiin rituaaleihin liittyy musiikkia, yhteislauluja ja pyhien sanojen yhdessä lausumista. Nämä vahvistavat yhteistä kokemusta ja virittävät ihmisten tajunnat samaan rytmiin tai värähtelyyn. Kuorolaulun suotuisista vaikutuksista on paljonkin tieteellistä näyttöä. Se lisää onnellisuutta, vähentää masennusta ja ahdistusta, ehkäisee kognitiivisten kykyjen heikkenemistä ja vahvistaa ystävyyden kokemista. Selräke ehdottaa, että voisimme tehdä arkisista rituaaleistamme tietoisempia. Kun kohtamme ihmisen ja kättelemme tai halaamme, voimme tehdä sen tietoisemmin ja nähdä siinä piilevän siunauksen. Jokainen kohtaaminen on elämän antama mahdollisuus antaa ja vastaanottaa rakkautta. Jos osallistumme valmistautuneen mielin uskonnollisiin tai henkisiin rituaaleihin, voimme päästä osalliseksi pyhyyden kokemuksesta. Elämä pyhinvaelluksena. Pyhinvaellusta on harjoitettu uskontojen piirissä jo vuosituhansien ajan. Kristityille, juutalaisille ja muslimeille Jerusalem on edelleen keskeinen pyhinvaelluspaikka. Kristityt ja monet muutkin tekevät Santiago de Compostelan vaelluksia tai käyvät Lourdesin lähteellä jotkut paranemisen toivossa. Intiassa tehdään pyhinvaelluksia muun muassa Gangesviralle, temppeleihin ja Bodhgayaan, eli paikkaan, jossa Buddhan sanotaan saavuttaneen valaistuksen. Suomessa vastaavia tehdään Valamoluostariin, ja varsinkin kansallisromantiikan aikana monet taiteilijat suuntasivat kolille hakemaan inspiraatiota. Suomen luonnossa on paljon muitakin pyhiä paikkoja. Pyhinvaelluksen vaikutuksista on vähän tieteellistä tutkimusta, vaikka sillä saattaisi olla mitattavia vaikutuksia. Monien ihmisten myönteistä henkilökohtaista kokemusta on kuitenkin kertynyt runsaasti. Toki on huomautettava, että pyhinvaelluksen varjopuolena on liiallinen turismi, joka rasittaa luontoa ja paikallisia asukkaita. Selräke suosittelee, että pyhinvaelluksen voi aloittaa omalta paikkakunnalta, mieluiten ainakin osan matkaa kävellen. Paikan ei tarvitse olla virallinen pyhinvaelluskohde, se voi olla jokin luontokohde tai jokin muu merkityksellinen paikka. Oleellista on matkata pyhälle paikalle kiitollisin mielin. Pyhän paikkaan ei kannata astua suoraan, sen voi kiertää ensin myötäpäivään. Jos kyseessä on kirkko tai katedraali, siellä voi sytyttää kynttilän ja lähettää siunaavia ajatuksia.
Selrake suosittelee, että vaikkapa työtä lomamatkalla voi tehdä pienen pyhinvaelluksen. Hän itse käy matkustaessaan vierailemansa maan jonkin uskonnon temppelissä osoittamassa kunnioitustaan. Pyhinvaellus on mielentila, jolla kohtaamme pyhän paikan tai maailman yleensä. Tästä näkökulmasta koko elämä on pyhinvaellusta. Ystäväni Jouko Ikosen runo kuvaa hienolla tavalla pyhyyden täyttämää mielentilaa. Pyhät virat tulivat ja kaikki hiljenivät kuuntelemaan. Mieleni tuli pyhätyksi minulle ja minun kanssani koko maailmalle. Minä ja maailma olimme yhtä. Pyhyys lepäsi kaikkialla. Avaruuden syvä syli aukeni ja äiti tunsi poikansa. Lopuksi. Henkisillä harjoituksilla on monia myönteisiä vaikutuksia harjoittajansa elämään. Osa näistä vaikutuksista on tieteellisen tutkimuksen tavoitettavissa. Henkisestä näkökulmasta tämä vaikutus ei kuitenkaan rajoitu pelkästään harjoittajansa, vaan parhaimmillaan henkisten harjoitusten vaikutukset säteilevät lähiympäristöön ja kenties kauemmaksikin. Ortodoksikirkon pyhimys Serafin Saarovilainen ilmaisi asian näin. Löydä sisäinen rauha, niin tuhannet ympärilläsi pelastuvat.